Upsi! Hey guys! Today is my day in Dubai. Me vaihdettiin niinku eilen sellaisesta siitä Address hotellista, missä mä kuvasin myös. Vaihdettiin sieltä tänne. And I was so happy. Tässä on niinku 3 ravintolan ketju. Tässä on niinku one and only the Palace, missä me ollaan. Sitten one and only Arabian Court ja one and only The Palm. Niin me mentiin eilen veneellä sinne Palmiin. Ja meidän pitää koko ajan muuten sit matkustella golfkarteilla. Oh my god, tässä on niin paljon selitystä, mutta siis niin eli meidän pitää niinku golfkarteilla mennä nyt sinne toiseen paikkaan aamupalalle, koska me tykätään sit toisesta paikasta enemmän. Hi guys! Me tultiin spoililta ja mun naava tuli mun ylä. Mut me mennään takas siihen golfkartin hotellille. Hei guys, mä tulin nyt suihkusta ja mä kuvaan teille nyt haulin. Sephora. Okei, eikä mä voin näyttää mitkä mä ostin itselleni. Koska mä annoin sen mun vanhan äitille, mikä oli virhe, niin mä ostin sit tän Joy. This is so cute. Mä ostin tän mä sanon, että Honey Infused Leave-In Conditioner for niinku healthy hair ja mä haluan kasvattaa mun hiukset ihan sikapitkiksi. Niin. Ja vikan mä ostin itselleni tän Drunk Elephant Bronzing Drops, koska mä en löytänyt näitä mistään. Tää oli eka kerta kun mä näin nää, joten guys, I obviously had to buy them. Nää on niin... Joo, nää on sit niinku mitä äiti osti, mut mä en varmaan varastaa nää kaikki. Mut se osti eka tän Rare Beauty uuden skincare linein, tän käsirasvan. Wow. Sitten tän Givenchy'n Pink Pudrin Supergoop, tää Body Glow Oil. Tää näitten uutuus, tää Shimmer, Giselle Shimmer Lip Oil. Mut joo, nyt mä gettaan ready for... Me mennään sinne Atlantis Royalin syömään. Eli Ling Lingin siellä. Ai niin, mä oon näihin sanonut, mut siis sit kun on Ramadan, niin siellä oli kaikkea Ramadan sales, niin ne antoi meille tällaisen. Ihan separakas ja täällä on alla sellainen, mihin voi laittaa brushes.
Moikka! Wagyu beef. Äiti sanoi näillä, että on mun synttäreitä, että me saadaan isompi sornetti. Hi guys, we are back in the hotel. Ja mä nyt näytän teille, mitä mä ostin muuta. Ja nää on Pull&Bearista. Eli mä ostin tän paidan, mikä mulla näkyy jo tänään. Tää on niin söpö. Tää on kunnon tämmönen Skims-dupe. So soft material. Ja tää on vieläkin märkä. Sitten! Tupac hupparin. Jossa on mun lempibiisi myös. We all came from a woman, got a name from a woman, got a name from a woman. I wonder why we take from a woman, why we rape our women, do we hate our women? I think it's time to heal for our women, time to heal our women, be real to our women. And if we don't have race of babies, that will hate the ladies, the men, the babies, as this man can't make one. He has the right to tell a woman when and where to create one. So will the real men get up? I know you're fed up, ladies, but keep your head up. Niin. Ja sit täällä takana on Tupac times Dross! Eiku, mikä se on? Dress! Bye guys, I'm gonna go to bed now. Moikka kaikki, mä nyt menen nukkumaan. Bye bye!